Se on Lehtori Nurmio tässä, terve. Tällä kertaa veneesittelyssä mulla on Candela C8 HT, mun YouTube-kanavan ensimmäinen sähkövene. En ole sähköveneessä itse ennen ollutkaan kyydissä enkä kokeillut, ja tässä on nyt luvassa ensin tämmönen lyhyt esittely ja tietysti sen jälkeen pakkohan tätä kokeilemaan lähtee, eli pieni merikoeajo myös, missä vähän pääsee näkemään, että miten tämmönen vene käyttäytyy. Mutta aloitetaan tosiaan tämmöisellä lyhyellä esittelyllä, eli käydään nämä sisätilat läpi, että mitä kaikkea täältä veneestä sitten löytyy. Tässä takanahan on tämmöinen iso auringonottotaso ja sen päädyissä tämmöinen selkänoja, missä on juomapullon telineitä. Ja sitten päästään tänne osuuteen, missä on näitä istuimia, 3 kevytrakenteista erillisistuinta. Ja mikä tässä on silmiinpistävää perinteiseen veneeseen nähden myös, että näissä istumapaikoilta löytyy turvavyöt. Tämä itse ohjaamo on hyvin pelkistetty ja aika lailla tiedot on koottu tähän isoon kosketusnäyttöön. Ja sähkövene kun on kyseessä, niin tälläkin hetkellä tässä laiturilla ollaan, niin latauspiuha on kiinni, niin saadaan sitten maksimaalinen kantama. Mahdollisimman pitkälle pääsee sitten ajelemaan tällä veneellä. Käydään kurkkaamassa seuraavaksi nämä sisätilat. Eli täällä on tämmönen peruskajuutta, mistä löytyy sitten vesivessa tuosta sängyn alta ja ikkunoita ei tuossa sivulta löydy. Et tässä on kuitenkin tämmönen avattava kattoikkuna, mikä on aika hyvä juttu tässä tilanteessa. Peilit seinillä luo semmoista mukavaa avaruutta tähän tilaan. Ja sitten oikeastaan onkin aika siirtyä siihen merikoeajon puolelle ja katsotaan miten tää ajossa käyttäytyy. Onko se alueella jo? Mä lähdän just tästä Candelalla vesille, niin mä tuun sit takaisin. Tässä joutuu vähän elää sen mukaan, miten noin muut slotit tässä vapautuu. Mä tähän tarjoudun just sopivasti pieni. Päästään tuohon näkymiin vaikka toi. Tiedetään missä ollaan. Joo. Sä oot siinä Maritim-talon kulmalla tässä. Eikö missä sä oot? Okei. Niin. Hyvä, varo. Softa on pitkälti hyötykäytetty. Joo. Siis tää Flight Control softa. Meillä on suunta ja nopeus on vakaat. Koska sen lentoon lähdön tai foilaukselle nousun aikana ei saa ohjata. Silloin vene tekee pakkolaskun. Meillä on vene Onko se softattu niin, että se keskeyttää, jos sä se keskeyttää, jos mä lähden kesken lentoon lähdön, jos mä lähden hirveästi kääntämään. Se ottaa tehot alas. Aha, okei. Eli silloin kun meillä on kiitotie vapaa ja suunta suunnilleen vakaa, niin voidaan lähteä. Ja jos sulla on tuuliset olosuhteet, niin minkä tuulen sulla? Keulatuuleen. Aina kello. Koska jos tässä vaiheessa tulee nopea puuska sivulta, niin silloin se painaa sen taas niin kuin kääntää veneen ja pakottaa sen laskeutumaan. Just. 17 solmua kun saavutettiin, niin päästiin lentoon. Silloin ollaan runko irti. Silloin kun ollaan irti, niin sit sen jälkeen voidaan ajaa. Softa rajoittaa käännöskulmat tai kallistuskulmat suunnilleen 10 asteeseen. Ja tällä hetkellä meillä on 30 mailia range tällä nopeudella. Tällä nopeudella joo. Se on kyllä hito. Ja nyt mulla on vähän ylitehoa tässä tämän lähdön aikana, niin tästä kun lähtisi tiputtelemaan, optimoimaan rangea, niin me saatais sitä kasvaa. Vähän aaltoja tässä nyt näette, miten tää menee aallon läpi. Eli tää ei mene niinku juna, tää elää kyllä ton aallon mukaan. Mut kuitenkin silleen, että ei tää hakkaa. No eipä juuri huomaa. Joo. Onks muita rajoituksia tuossa
softattu niin sisään, että jos esimerkiksi keliolosuhteet se kokee, että siellä kyrä heiluu Joo, liikaa. jos alkaa hakkaa liikaa, niin se ottaa tehot pois ja pakottaa laskeutumaan, eikä anna nostaa. Just. Tai toki silloin voi koittaa vielä nostaa foilille, mutta käytännössä sit kun se vaan ei pääse lentoon, niin se ottaa aina tehot pois.